Hei, Laija! Mistä me ostettiin huonekaluja ennen matkun alennusmyyntiä? Voi poika parka, ei sellaista aikaa ole ollut, mies muistiin. Siellä on aina joku ale. Olemme säästäneet 100%, kun olemme ostaneet kaikki huonekalut maskusta. Siellä on talvi ale, kesä ale, ale muuten vaan. Kalusteita pilkkahintaan ulos kaupataan. Et koskaan joudu ovehota niistä maksamaan, kun karjotuista hinnoistakin prosentteja saa, prosentteja saa. Vaija, hei, mitä me tehdään niillä kaikilla prosenteilla? Mitä me säästetään? Voi poika parka, me ne tietysti laitetaan pankkitilille kasvattamaan lisää prosentteja. Ja sitten, kun meillä on prosentteja oikein paljon, lähdetään laivaristeilylle Uumajan Ikeaan. Saako sieltäkin prosentteja? Ei saa poikaseni, mutta muusia ja lihapullia saa.